15 vuotta sitten keväällä olin Saksassa opintomatkalla. Perehdyin Trierissä juttujen hoitoon kansainvälisessä rikostuomioistuimessa. Yhtenä päivänä kävelin luennolta hotellille, kun mun puhelin soi. KRP:n tutkija soitti tarjolla olevasta uudesta jutusta. En ehtinyt tarkemmin kysyä, mistä jutusta on kysymys. En edes löytänyt kynää, vaan kirjoitin poliisin numeron luentomuistiinpanoihin huulipunallani. Ja lupasin, että joku toimistosta me soittaa ja sopii kuulusteluihin tulosta. Yksi toimistomme asianajaja soitti KRP:hen ja kun hän kuuli, mistä jutusta on kyse, hän soitti saman tien asianajakollegalle, joka on tunnettu huumoristaan, ja kysyi, oletko tehnyt meille aprillipilan. Päivä oli 1. huhtikuuta vuonna 2004. Mutta kyse ei ollut aprillipilasta, vaan kolmoismurhasta, joka oli tapahtunut vuonna 1960 Puudonjärven rannalla. Aloin ymmärtää jutun julkisuusarvoa, kun pari päivää myöhemmin muista Euroopan maista tulleet kurssikaverit kertoivat minulle, että Suomessa selvitellään vanhaa kolmoismurhaa kenkien avulla. En sanonut siihen mitään. Siitä alkoi eräs urani julkisuusjutuista, jonka myötä olin ennennäkemättömällä tavalla tekemisissä julkisuuden kanssa. Yhtäkkiä minä, tavallinen asianajaja, olin julkisuuden luupin alla. Kun menin tapaamaan tutkinnanjohtaja KRP Jokiniemeen, paikalla oli toimittajia. Tiedotusvälineet selvittelivät taustojani. Lehdissä kerrottiin, kuka olen ja mitä olen aiemmin tehnyt. Koska toimittajat eivät päässeet kysymään mitään päämieheltäni, tuli avustajasta minusta jutun kasvot. Se oli vasta alkua. Bodomin valmisteluistunto pidettiin elokuussa 2005. Kun asianajaja hoitaa henkirikosasiaa, oikeuteen mennään tummissa vaatteissa, melkein kuin hautajaisissa. Puudomin tapahtumista oli kuitenkin jo 45 vuotta. Lisäksi valmisteluistunto oli erityisen lämpimänä päivänä. Ajattelin, että voin pukeutua vaaleanpunaiseen jakkuun. Kuulin siitä paljon. Erään asianajakollegan mielestä olin häpäissyt koko ammattikunnan. Häpeäni helpotti vain se, että miespuolinen syyttäjä oli pukeutunut vaaleaan kesäpukuun. Sitä pidettiin vielä pahempana mokana. Ja oli niitäkin, joiden mielestä olin tehnyt hienon liikkeen. Vaaleanpunainen kuulema viestittää viattomuutta, ja pukeutuessani pinkkiin osoitin päämieheni syyttömyyttä. Kun vein jakun myöhemmin pesulaan, työntekijä katsoi sitä ja sanoi, että onpa tutun näköinen. Kun Puudomin pääkäsittely alkoi, kaivoin tumman murhapuvun esiin. Miten asianajan pitäisi toimia median kanssa? Näitä asioita ei opetettu aikoinaan oikeustieteellisessä. Siitäkään ei puhuttu, miltä tuntuu nähdä naamansa televisiosta. Ainakin minulle se on vaikeaa. Havaitsin, että silmäni räpsyvät. Näen kummallisia ylimääräisiä liikkeitä. Tiedän, että kameran edessä pitäisi puhua vain lyhyitä ja selkeitä lauseita, mutta aina se ei onnistu. Pituuteni, tai paremminkin lyhyyteni vuoksi, joudun kääntämään päätäni katsoessani ihmisiä silmiin. Ainakin sisareni mielestä näytän idiootilta, kun katson Maikkarin rikostoimittaja Jarkko Sipilää kuulema kuin puoli jumalaa. Olen yrittänyt opetella puhumaan Sipilän pikkutakin taskulle, mutta se on vaikeaa. On osin sattumaa, että olen Puudomin jälkeen hoitanut monia juttuja, joita media on seurannut. Ehkä nimeni esillä olon vaikuttanut. Valtaosa työstäni on kuitenkin sellaista, jonka voin tehdä medialta rauhassa, ja silloin työnteko on paljon helpompaa. Kun mediaa kiinnostava juttu alkaa, asianajan on pakko miettiä tavanomaisen työnsä lisäksi myös julkisuutta. Miten saan sanoman perille ja miten päämiehen julkisuuskuvan mahdollisimman hyväksi?
joistain jutuista media seuraa ja tekee suoraa lähetystä 8:30 lähtien Oikeustalolla. Silloin kamera ja mikrofoni ovat edessäni jo mennessäni Oikeustalolle ennen istuntoa. Uskon edelleen vakaasti siihen, että juttu käsitellään sillä näytöllä, mikä salissa kuullaan. Muutenhan työlläni ei olisi mitään merkitystä. Mutta mediallakin on jokin rooli. Joskus julkisuus muodostaa voimakkaan kuvan siitä, että epäilty on tehnyt jotain lainvastaista. Olen paljon pohtinut sitä, mikä merkitys tällä on syyteharkintaan tai tuomarin toimintaan. Olemmeko me juristit tästä median vaikutuksesta vapaita? Kuinka helppoa syyttäjälle on tehdä laajasti julkisuudessa olevasta jutusta syyttämättä jättämispäätös, vaikka hän ehkä olisikin sitä mieltä, että aivan kaikki tunnusmerkistötekijät eivät täyty? Voiko sellaista juttua olla viemättä käräjille? Tiedän, että keskeneräisistä jutuista ei saisi puhua. Haluan kuitenkin sanoa jotain myös tapauksista, jonka julkisuus on ylittänyt kaiken ennen kokemani. Kyse on Jari Aarnion jutusta, jota olen hoitanut syksystä 2013 lähtien. Uskallan väittää, että tässä jutussa mediasta tuli yksi osapuoli. Helsingin Sanomien toimittajat paljastivat käsityksensä mukaan jutun. Toimittajat kirjoittivat kirjankin ja sen perusteella tehtiin draamasarja televisioon. Se on aika erikoista, koska jutun käsittely on kesken. Samaan aikaan, kun istumme hovioikeudessa pääkäsittelyä, TV-sarjaa kuvattiin käräjäoikeudessa. Jutun pääkäsittely oli niin pitkä, että TV-sarja ehdittiin näyttääkin pääkäsittelyn vielä ollessa käynnissä. Katsoinko minä sarjan? En. Mutta moni katsoi. Kampaajani kertoi hiustenpesujen yhteydessä, että esiinnyin kuulemma melko maltillisesti oikeudessa. Että sain vain kerran hepulin. Hän puhui tietysti TV-sarjasta. Fiktiohahmosta oli tullut hahmo, joka sekoitettiin todelliseen ihmiseen. Ihmiset tunnistavat minut toisenaan kadulla. Joskus joku on kaupassa käynyt sanomassa, että näytän nyt kuulemma paremmalta kuin jokin aika sitten, jolloin näytin tosi väsyneeltä. Monia oikeudenkäyntejä media seuraa päivittäin tunti tunnilta. Aina ei ole mitään uutisoitavaa. Silloin toimittaja kirjoittaa ehkä Twitteriin, että kaikki muut juristi mustissa paitsi Leppiniemi ja puheenjohtaja. Tämä ammatti on minulle elinkeino. Toki julkisuus tuo nimeä esille, mutta on rankkaa olla esillä jatkuvasti pitkän oikeudenkäynnin aikana huonompinakin päivinä. Alkuvuodesta 2016 Aarnion juttu oli ollut työn alla jo 2,5 vuotta. Olin hoitanut myös muita pitkiä oikeudenkäyntejä. Työtunteja oli tullut liikaa. Olin tosi väsynyt. Aamuyöllä ennen torstaista istuntopäivää sain sähköpostiin uhkausviestin päämiehelleni tarkoitetun, jonka hän otti vakavasti. Aamupäivällä kuultiin KRP:n tutkija, joka oli muun muassa osallistunut päämieheni telekuunteluun. Hänen kuulemisensa yhteydessä, tai näin ainakin ymmärsin, kävi ilmi, että avustajankin puhelua päämiehen kanssa kuunnellaan aina välissä, jotta selvitetään, ettei avustaja ole antanut kenellekään muulle puhelinta. Se tieto oli järkytys. Olen vakaasti halunnut uskoa siihen, että kaikki noudattavat toiminnassa annettuja säännöksiä. Asianajajaliitto lähettää poliisille meidän puhelinnumeromme, jotta jo niiden perusteella voidaan avustajan puhelut jättää kuuntelematta. Ajatuskin siitä, että antaisin puhelimeni jollekin, on absurdi. Samana päivänä kuultiin myös tutkinnanjohtajaa. Jouduin hakemaan materiaalia toimistolta ruokatauolla ja lounas jäi väliin. Tauon jälkeen tutkinnanjohtaja esitti vakavan väitteen.
hän kertoi, että olisin pakkokeinoistuntojen tauolla sanonut, että jos Arniota ei syytettäisi huumerikoksista, hän myöntäisi virkarikokset. Olin siihen mennessä kiistänyt päämieheni puolesta 2,5 vuotta. Tapaohjeiden mukaan en saa valehdella oikeudessa. Jotta olisin voinut käytävällä jotain myöntää, olisi päämieheni täytynyt myöntää minulle tehneensä jotain lainvastaista. Ja kiistäessäni syytteet olisin valehdellut oikeudessa. Se, että tällainen väite esitetään, on yksi suurimpia loukkauksia, mitä rikosasianajalle voi esittää. Myöhemmin toki olen miettinyt, että tutkinnanjohtaja tarkoitti ehkä jotain muuta. Päivä oli ollut erityisen vaikea. Aamujan uhkausviesti, tieto telekuuntelun kohteeksi joutumisesta ja nyt väite, että valehtelisin oikeudessa. Millään tahdonvoimalla en saanut estettyä kyyneleitä, enkä pidettyä niitä edes silmissä. Itkin istunnossa. Sinäkin päivänä lehterillä oli paljon mediaa. Tuona päivänä tilanne harmitti minua suuresti. En olisi halunnut itkeä 10 asianajajakollegan ja ison toimittajajoukon edessä. Mutta myöhemmin olen tullut toisiin ajatuksiin. Ajattelen nyt, että jos tällainen luunkovaksikin väitetty asianajaja itkee oikeudessa, se on vain hyvä. Ei kenenkään tarvitse kasvattaa aukotonta panssaria, ei edes rikosjuristin. Asianajaja on ihminen, jonka inhimillisyys ja virheet saavat näkyä.